Nyt kesäloma alkaa, osumatkaan starttaa. 6500 kilsaa ympäri Eurooppaa. Tuurilla, mä oon tuurilla, Otson ja Mikko kanssa matkalla. Tuurilla, mä oon tuurilla, tervetuloa meidän mukaan. Jännittääkö vähän? No, kivalla tavalla, siis tosi mahtavaa nähdä Eetu pitkästä aikaa. Meidän yhteinen historiahan ulottuu erittäin kauas, me ollaan asuttu yhdessä ja nyt se on sitten löytänyt täältä rakkaansa. Ja jos se joku vie miestä, niin nainen. Sieltähän se tulee, kato. No niin. Kato. Tää ei ole. Tervetuloa. Kiitos Morjesta. paljon. Tervetuloa. Innossa täällä. Turkainen Eetu. Hienoa. Meillä on vähän storeja kerrottavana, mutta niin pitäisikö tää auto purkaa ja heittää sen? Pitäis. Eikä. Ollaan nyt Ljubljanassa, Sloveniassa, 400 rahaa köyhempänä, mutta 100 kokemusta rikkaampana. Eetu ja sen naisystävä Naja hostaa meitä täällä tämän viikonlopun ajan ja katsotaan mitä tästä nyt tulee. Tuli Sveitsistä tai Itävallasta. Kiipeilijät rupes ensin käveleen kiipeilyköven päällä ja sitten joku kehitti tätä slackline, niin se on vähän helpompi kuin tää Ljubljanan paras slackline paikka. Perushomma. Helppoa. Sitten lähtee ilman tukea. Oi. Kyllä lähtee päättää tälleen, niin ei sitä saa enää oikein mitenkään haltuun. On se vaikeeta. Sitten lähdetään katsomaan keskustaan. Rakkauslukko. Tuutko tänne laittaa sun rakkaalle lukkoon? Joo. Mä tuun laittaa tänne mun rakkaan lukkoon. Se on se Eetu antava numerolla. Numerolukkoja ja... Ei mitään, että avainkaivoa, vaan just silleen, että niinku... Se voi vielä seinää. Löytyykö? Heti löytyy. Lukeeks ne kenenkään nimi? Joo, Pura ja Jim on mennyt yhteen. Mitä sä tykkäät tästä tavasta? No, niin. Onko se vähän 95 eeltä haisema? Se on vähän haisee bensalta, mutta tässä niinku ihan jotkut tykkää. Ihan varmasti. Todistaa se vielä lukolla. Mä oikein ite näe mitään järkeä tässä. Ljubljanassa on Kööpenhaminan Kristianin tapaan 2 vallattua aluetta, Rock Factory ja Metelkova, josta nyt tutustutaan ensimmäiseen. Tää on vanha polkupyörätehas. Ja nyt täällä on skeittihalli ja porukkaa asuu täällä ja sitten täällä on bileitä. Pari baaria. Niinku kulttuurikeskus. Kulttuurikeskus. Mutta kaupunki tietysti haluaa vetää sileeksi ja rakentaa pari niin, niin hienosta taloa. Niin just. Tämä ei ole vielä onnistunut. Tää on aika hämärän näköinen tää. En ole täällä koskaan päivällä ollut, mä oon ihan hukassa. Sä tulet vaan bileitten perästä tänne. Aina. 6 kun Metelkovassa bileet hiljenee, niin sitten voi tulla vielä tänne pariksi tuntia. Aurinko nousuu sitten vielä bailaa. Miten tää eroaa Eetu siihen Metelkovaan? Ei muuta. Tää on vähän enemmän niinku laiton, täällä ei sähköä mitään. Täällä käytännössä kellään lupaa ilmeisesti olla. Metelkovassa sitten on kumminkin ihan laillisia baareja. Mutta eihän se oo kaukana. Ulkonäkö on aika lailla sama. Joo, ei oo kaukana. On parin korttelin päässä. Ulospäin niin näyttää samalta, mutta musta tuntuu, että
poliittisesti tää on niinku laiton ja Metelkova on sitten taas laillinen. Illalla ex-jugobileet Metelkovassa. Iltakruunaa sinne. Aika äijäpainotteinen ilta. Todella epäilyttävä skene. Oliko se hauska? Ei yhtään. Urpo ja Turpo tuurilla on tapahtumien ja kulttuurin parissa seikkaileva matkailuohjelma. Tutkailimme elämää täällä Sloveniassa ja sen pääkaupunki Ljubljanassa. Näimme täällä mielenkiintoisia paikkoja, muotia, musiikkia ja totta kai juhlittiin. Mikon IMDb-rating on 8. Otson IMDb-rating on 9. Tämä oli Tuurilla Euroopassa.